Kansa, joka ei tunne menneisyyttään, on köyhä. Se ei hallitse nykyisyyttään, eikä pysty suunnittelemaan tulevaisuuttaan. Tärkein tehtävämme on ja pysyy itsenäisyyden, vapauden ja itsemääräämisoikeuden turvaaminen. Suomalaisella maaperällähän on käyty sota ainakin jo keskiajasta lähtien. Ja jos nyt sitten puhutaan itsenäisyyden ajasta, niin silloinkin on käyty 4 sotaa. Ja tänä päivänä, jos nimenomaan puhutaan talvisodasta ja jatkosodasta, niin nehän on kyllä enemmän kuin pelkkää historiaa. Ne on osa meidän kansallista itseymmärrystä. Olin upseerien lähettinä Viipurissa ja ajelin polkupyörällä siellä kaupungilla ja hoidelin upseerien asioita. Ja sitten, olinkohan nyt 2-3 kuukautta sitten semmoisessa hommassa jotain. Ja sitten tuli lähtö rintamalle. Minä olin kotona äitiä auttamassa ja meitä oli 4 sisarusta. Jokainen tehtiin minkä jaksittiin. Ja sellainen minulla oli erikoisen tehtävä, että kun tuli määräys, että piti leipiä, neliskanttisia leipiä, ja lähetettiin sinne rintamalle. Me oltiin niillä pattereilla sitten ampujina. Vanhat herrat oli kotona, nuoremmat oli sitten rintamalla ja sotilaspojat oli sitten näissä IT-pattereilla ampujina 17-vuotiaana. Lumivallin suojassa mentiin vartiopaikalle ja yksi Paavo Mustonen, niin se rupesi siinä riemuittamaan, että loma alkaa, pääsee lomalle. Ei yksi chiuvaa kuului lumivallin läpi ja vatsaa osui. Se oli ensimmäinen kaamea kokemus, kun mies oli riemuissaan päästä käymään lomalla. No kyllä sitä jouduttiin tietysti ryssäpartioita ajamaan takaa. Karjala oli täysin asumaton ja autio. Vaikka nyt tultiin viestimiehiä, niin jouduttiin silloin tällöin lähteä osaltamme sitten ajamaan niitä takaa ja näin pois. Ne oli niitäkin taholta partiotoimintaa. Se oli niin sekaista se touhu, erittäin sekaista se touhu. Siinä oltiin sitten vartiossa ja palveltiin ja hoidettiin, ettei venäläinen pääsisi jatkumaan enää pidemmälle. Ja tiukka vartiointi meillä oli päällä. Se oli 14. päivä kesäkuuta, silloin 1944. Meillä oli aivan täysvahva pataljoona ja me oltiin siirrytty Kivennavalle. Illalla kello 22 niin oli H-hetki, kun sinne Kuuterselkää tai nyt vallata sitä takaisin. Ja sitten vajaassa vuorokaudessa meidän pataljonasta noin 60 miestä kaatui ja sitten loput haavoittui. Ensimmäisen, toisen ja 3. komppanian päälliköt kaikki kaatuivat siinä ja paljon upseereita. Minä muistan kaikkein parhaiten sen, kun isästä tuli tieto, että hän on kaatunut. Heinolassa sota tuli käytännössä kotiovelle 1941, kun yllättäen jatkosota ei ollut vielä edes alkanut, kun neuvostoilmavoimat pommittivat Heinolan kaupunkia. 2 korttelia lähes kokonaan tuhoutui. Yli 100 rakennuksesta niin meni ikkunoita tai kärsi jotain muuta vaurioita. Eli kyllä se hyvin näkyvä jälki oli, mitä Heinolan kaupunkiinkin tuli. Se oli 24. päivä, kun me oltiin tuossa Kölpylän rannalla uimassa. Se oli kaunis ja hieno päivä ja mitään 5 kuumaa. Se tultiin kotiin ja sitten käytiin nukkumaan, mutta sitten aamulla mä heräsin kauheaan rytinään.
Oli aivan kirkas taivas, mutta hetkessä tuli niin pimeä kuin musta yö, että ei näkynyt mitään vastapäätä oleva talviojan talo. Kun hävisi yhtäkkiä, siihen tuli pommiosuma. Ja meillä tuli myös siihen mun seinän taakse pommiosuma ja sisarenihan menehtyi siinä. Sotien jälkeenhän sehän oli valtavaa jälleenrakennuksen aikaa. Normaali arki sotien jälkeen oli kovaa työntekoa. Se, että päästiin niinkin nopeasti siihen sotaa edeltäneen ajan elintasoon, niin vaati rankkaa työntekoa, yhteen hiileen puhaltamista, jota suomalaisilta kyllä lujasti löytyi. Se oli hyvin sellaista arvatuksellista aikaa, että kun sieltä tuli naapurista aina niitä lisämääräyksiä ja muuta, ja silloin kun sinne siviiliin päästiin, niin se tuntui, että ei tämä ole totta, että tämä on vaan niin kuin sellaista väliaikaista. Sitä selvittiin, mutta ei ilmaiseksi. Kyllähän se oli todellista työntekoa. Oli monia ongelmia, mitä piti ratkaista. Yli 400 000 siirtolaista oli joutunut näitä luovutuilta alueilta siirtymään muualle Suomeen ja heille piti löytää uusi asunsija. Oli satoja tuhansia veteraaneja, joista suurella osalla ei ollut vielä omaa asuntoa. Piti maksaa sotakorvaukset, erittäin raskaat sotakorvaukset. Siinä oli urakkaa kerrakseen. Sotaveteraanithan siinä teki sen kaikkein kovimman työn. Kokivat ensin aika kovia siellä sodan tantereella ja täytyy kunnioittain todeta, että hoitivat homman todella hienosti. Sodan aikanahan oltiin sitä mieltä valtion johdossa, että erityisesti vähempiosaisia rintamamiehiä pitäisi jollain tavalla palkita. Silloin päädyttiin siihen, että kaikkein paras palkinto olisi antaa heille omaa maata, oma tontti tai oma maatila. Jaettiin noin 3 miljoonaa hehtaaria maata siirtolaisille, mutta sitten myös sotaveteraaneille ja sotaleskille ja sotaorvoille ja sotainvalideille. luvulla oli veteraanien arvostus todella heikkoa. Oltiin silloin varmasti tämän meidän isonveljen määräysvallan alla. Kaikki kansahan ei ollut sitä mieltä, että arvostusta ei olisi suotu veteraaneille, mutta ääneenkään siitä asiasta ei voinut puhua. On sellaisia tilanteita, että jossain saatettiin sanoa, että mitä sinne menitte. Että se tuntui aika vastenmieliseltä kuulla sellainen. Siinä liittyy vähän semmoinen vihamielisyyttä niitä kohtaan, jotka sellaista puhuvat, kun se oli niin tärkeää meille, se puolustaminen. Sodan jälkeen se oli vihon viimeistä aikaa, mutta menihän siinä 4-5 vuotta. Maa oli jakautunut poliittisesti vahvasti kahtia. Sodan jälkeen nimenomaan veteraanipolvi oli parhaassa iässä olevia miehiä ja naisia, ja he vähitellen sitten ottivat myös osaa päätöksentekoon. Eli tavallaan heidän ansiotaan oli se, että veteraanien asiaa niin hyvin myös pidettiin esillä ja ajettiin eteenpäin. Sodan jälkeen oli olemassa ainoastaan sotainvalidien veljesliitto. Suomen aseveljien liitto, joka oli vielä jatkosodan aikana ollut rintamamiesten etujärjestö, niin se jouduttiin välirauhan sopimuksen perusteella lakkauttamaan, koska venäläiset määrittelivät, että se on fasistinen järjestö. Ja sen jälkeen uusia järjestöjä tuli vasta 1950-luvulta lähtien. Suomen sotaveteraaniliitto 1957 ja sitten 1964 Rintamaveteraanien liitto. Jäsenjärjestöön perustettiin lähinnä ajamaan veteraanien, heidän puolisoidensa ja leskiensä yhteiskunnallisia etuja ja myöskin keräämään ja tallentamaan näitä sotamuistoja ja luomaan tällaista isänmaallista henkeä.
oli hyvin vilkkaassa toiminnassa nämä järjestöt ja silloin aikaa. Ja täällähän oli paljon näitä jäseniä, että meilläkin Heinolassa oli sotainvalideissa 216 jäsentä ja nyt on 2. Heinolan perinnehuone on Heinolan sotaveteraanien ja maanpuolustusjärjestöjen perustama yhdistys, johon kuuluu myöskin Heinolan sotaorvot ja kaatuneiden omaiset sekä Vapaussodan Itä-Hämeen perinneyhdistys, eli siinä on kaiken kaikkiaan 9 jäsenjärjestöä. Tarkoituksena on, että sinne saadaan kerättyä esineistöä, sotiin liittyvää materiaalia, valokuvia, kirjoja, niin edelleen. Veteraaneilta on sitten saatu heidän henkilökohtaista omaisuutta myöskin näytille, lähinnä kunniamerkit ja heidän sotakokemuksiaan on pyritty saamaan talteen. Kun viimeinenkin veteraani on poistunut keskuudestamme, veteraanien aika päättyy. Tammenlehmä-yhdistys on organisaatio, joka on jo parikymmentä vuotta ollut niin sanotusti perinne vastaava. Siinä on tehty töitä aika paljon sen eteen, että nämä asiat tullaan muistamaan ja että emme unohtaisi.